Mä oon Iiris, sitä on mun oma videokanava. Nyt mulla on vierailuna Roksi ja Roksiana. Hei, Hei, lopettakaa nyt. Mulla on video kesken. Ai, sori. Joo. Toi on mun kakkasisko Roksiana. Toi on mun sisko Roksi. Ja me ollaan hämähäkkejä. Ainakin jompikumpi osaa käyttäytyä. Mä oon sininen hämähäkki ja mä oon Leila hämähäkki. Toi on 10 minuuttia vanhempi. Kerroks mä sen jo? En mä muista. Ja mä oon se parempi sisko ja joo. Hei, käyttäydy. Joo, nää on niin ihanat kaverit. Tosi kiva. Joo. Mä mennään nyt aamupalalle ja sitten joo, mä voin vähän kuvata sitä. Joo. Mä voin näyttää mitä mä syön ja joo. Mennään. Miksi mä joudun aina lähteä vimpaksi? Lennetään. Miksi mä tipuin? Mä syön näitä. Mut joo, mä kuvaan sitten ton aamupalan jälkeen. Nähdään sen jälkeen.